Ja seuraava historiallinen filmi on vuodelta 1977 Westerosin Pohjoismaiden radiosuunnistuksen mestaruuskilpailujen palkintojen jaosta. Tässä palkintojen jako on jo käynnissä. Asiaa emme kommentoi sen enempi. Siellä oli Suomesta 4-miehinen joukkue ja Suomen joukkue tuli muistikuvani mukaan 3. Itse tilaisuus oli erään ruotsalaisen suuren autoja valmistavan yhtiön koulutuskeskuksessa Westerosissa, eli Volvon koulutuskeskuksessa Westerosissa.